Lämpimästi tervetuloa Natural Relax tunnille. Ihanaa, kun olet päättänyt tehdä tämän harjoituksen. Ja tähän harjoitukseen sä tarvit mukaan yhden tyynyn. Ja jos haluat, niin voit ottaa loppurentoutukseen mukaan sitten myös viltin. Mutta muuten tehdään oman kehon kanssa ja pääset laskeutumaan sun omaan kehoon. Tällä Natural Relax tunnilla on 4 osaa. Ensimmäisenä on meille alkuharjoitukset ja vireystilaa säätelevät liikkeet, joiden tarkoituksena on auttaa sua, että sä palaat takaisin oman kehon äärelle, läsnä olevaksi sinne omaan kehoon. Sen jälkeen me lähdetään tekemään kuormitusta purkavia liikkeitä, jotka auttaa sua sitten purkamaan erilaista jännitystä kehosta. Kolmantena on kehoa hellittävät asennot, jossa saat olla tuolla lattiatasossa erilaisissa asennoissa ja antaa vaan sun kehon hellittää ja sun parasympaattisen hermoston lähtee aktivoitumaan, joka sitten jo luonnostaan lähtee hellittämään niitä lihasjännityksiä ja syventää hengitystä. Viimeisenä meillä on sitten loppurentoutus, jossa saat vielä antaa tämän kaiken harjoituksen tasapainottua siellä sun omassa kehossa. Mun nimi on Essi Määttä ja mä koulutan tätä Natural Relax-ohjaajakoulutusta, mutta myös Natural Body Mind Work kehollisia tunnetyöskentelyohjaajia. Ja tällä tunnilla meillä teemana on hengitys. Ja jos me hengitetään pinnallisesti, eli hengitetään vaan keuhkojen yläosaan saakka, niin se lähtee kuormittamaan meidän apuhengityslihaksia tuolta hartioista, niskasta ja sitten sitä kautta leukapielistä. Ja voi olla, että palleakin jännittyy siellä, eli avataan näitä kehon osia, että otetaan sille hengitykselle lisää tilaa virrata siellä meidän kehon sisäpuolella. Samoin jos meidän hengitys on pinnallista, niin se ylläpitää myös sitä meidän stressitilaa. Avataan myös lonkankoukistajia, koska lonkankoukistajilla on yhteys sitten meidän lantioon ja sitten palleaan, että saadaan tätä kehoa auki ja sun hengitystä virtaamaan sinne ihan keuhkojen alaosaan saakka, ja sitten myöskin tehdään muutamia hengitysharjoituksia sitten tässä harjoituksessa. Ja tässä harjoituksessa huomaatkin, että musiikki on meillä apuna tässä, ja se on täysin uniikki musiikki, sävelletty juuri tähän meidän Natural Relax palautumistuntикonsepteihin, ja sen rytmi sekä erilaiset hertsitaajuudet auttaa sinua myös palautumaan sen aistin kautta, sekä sitten tietenkin musiikki värähtelee myös meidän kehossa niin lihaksissa, luissa kuin sitten vedessä, mitä meidän keho on täynnä, 70%. Mutta ihanaa, kun sä oot tullut mukaan ja tää hetki on sulle ja saat laskeutua sinne omaan kehoon, läsnäoloon. Aloitetaan tää tunti seisomasennosta ja saatkin nousta sieltä ylös. Ja tuu seisoon sun kummankin jalan päälle sopivasti, tasaisesti ja jos sulle sopii, niin voit sulkea sun silmät tai katsoa vähän alaviistoon, kumpi sulle parhaiten sopii. Ja voit ottaa muutaman rauhallisen hengityksen, hengittää nenän kautta sisään ja rauhallisesti nenän kautta ulos, jos mahdollista. Ja lähde aistiin sitä ympäristöä, jossa tällä hetkellä oot, sitä huonetta, tilaa, jossa ootkaan. Miltä tuntuu olla tässä tilassa, jossa oot? Vähän niin kuin aistit sun ympärillä olevaa. Ja tuo sen jälkeen sun huomio sinne sun jalkapohjiin. Ja aisti, miltä nämä jalkapohjat tuntuu sitä alustaa vasten. Jos haluat, voit vaikka vähän keinutella itseesi eteen tai taakse tai sivulta toiselle. Antaa vähän semmoista keinuttavaa liikettä, tuntee sun
jalat, jalkapohjat sitä alustaa vasten. Tässä sä oot, tässä on sun jalat. Ja tämmöinen rauhallinen keinuttelu myös lähtee kertomaan sun omalle keholle ja mielelle, että kaikki on hyvin ja sä voit hellittää, palata takaisin olemaan sun omassa kehossa. Pysäytä sitten liike ja tuo huomio sinne sun kehon sisäiseen tilaan. Vähän niin kuin kääntäisit huomioon sieltä ympäristöstä, jalkapohjista, sinne sun kehon sisäpuolelle. Aistien, että miltä tällä hetkellä tuntuu olla siellä sun omassa kehossa. Ja mitä tahansa huomaatkaan, niin voit hyväksyä sen kaiken, mikä on. Mitään ei tarvitse muuttaa. Ehkä voit huomioida, minkälaisia tunteita sulla on tällä hetkellä. Ja hyväksyä nekin kaikki, mitä on. Ja huomioida, minkälaisia ajatuksia sulla tällä hetkellä on, mitä sun mieli haluaa ehkä prosessoivan. Ja hyväksyä nääkin kaikki ajatukset, joita sulla on. Sitten voit havainnoida sieltä sun kehon sisäpuolelta sun kehon keskilinjaa, joka alkaa sieltä lantiosta, päättyen sinne sun pään yläpuolelle. Vähän niin kuin sinä keskellä sun omaa kehoa, kehon keskilinjassa. Vähän niin kuin haet tämmönen keskilinja sinuun. Sulla on juurevat jalat ja vakaa keskilinja. Ja tässä sä oot. Ja saat myös nauttia tästä harjoituksesta täällä sun kehon sisäpuolella. Olla läsnä sun kehon tuntemuksille. Sitten voit lempeästi availla sieltä silmiä ja jatketaan niin, että saat lähteä hytkyttelemään sun kehoa kevyesti. Jos haluat vaikka vähän kiertää ylävartaloa puolta toiselle ja hytkyttelet. Tämmönen hytkyttely ja ravistelu lähtee myös purkaan semmoista jännitettä sieltä sun kehosta. Ja samalla tasapainottaa sun olotilaa, lähtee tuomaan sua vähän niin kuin semmoisen sietoikkunan sisäpuolelle. Tasaamaan sun hermoston toimintaa. Hetken aikaa hytkytellä siellä, varsinkin ehkä niitä kohtia, joissa tunsit tai mahdollisesti tunnet erilaista jännitystä. Hetken aikaa vielä hytkyttelet, joustat polvista. Voit antaa sun silmienkin olla suljettuna. Antaen hengityksen virrata. Vielä hetken aikaa. Hyvä, ja sitten voit pysäyttää liikkeen ja aistia, mitä sun kehossa nyt tapahtuu. Antaa vielä kasvojen hellittää. Silmien ympärillä olevat lihakset saa hellittää. Leukapielet. Ja voisit ajatella, että vähän niin kuin sieltä sun jalkapohjista lähtisit hengittämään sisäänhengityksellä sisään ja ulos hengityksellä jalkapohjien kautta taas ulos. Sisään hengityksellä hengität jalkapohjien kautta ylös kohti päätä ja ulos hengityksellä pään kautta alaspäin kohti jalkapohjia. Sisään hengityksellä voit ajatella, että
Hengität puhdistavaa ilmaa kehon sisään, ulos hengityksellä. Hengität jotain sellaista, mistä voit päästää nyt irti, niin ulos. Sisään hengityksellä vähän niin kuin puhdistavaa ilmaa sun jalkapohjien kautta. Ja ulos hengityksellä vähän niin kuin päästäisit jostain irti. Hengitys kulkee taas ylhäältä alas sinne sun jalkapohjiin. Jatka tätä sun oman hengityksen tahtiin. Aina jalkapohjista ylös. Puhdistavaa ilmaa pään kautta. Ikään kuin hengität alas, jalkapohjista ulos. Vähän niin kuin päästäisit jostain vanhasta irti. Jopa voit nähdä mielikuvissa hengittäväsi puhdasta ilmaa sisään. Ja vähän niin kuin jotain vanhaa, jopa savua jalkapohjien kautta ulos. Vähän niin kuin puhdistaisit sun kehoa tällä hengityksellä. Teen vielä muutama hengityskierros näin. Ja sitten voit jäädä kuulostelemaan sun omaa oloa. Jatketaan eteenpäin ja saat lähteä tuomaan taas sun jalat lantion leveydelle. Lähteä tuomaan käsiä puolta toiselle, joustaa sieltä jaloista. Antaa käsien liikkua puolelta toiselle. Halutessa voit sulkea silmät ja antaa vaan kehon rennosti tuoda sua puolta toiselle. Kädet saa olla mahdollisimman rennot. Hengitys saa virrata. Lähdetään avaamaan meidän kehoa tällä liikkeellä ja viestittämään sille sun keholle ja mielelle, että kaikki on hyvin ja voit antaa sun kehon hellittää. Ja hetken aikaa tuot käsiä puolta toiselle. Kädet saa olla mahdollisimman rennot. Ja hiljalleen saat pysäyttää liikkeen kädet takaisin vartalon vierelle. Tuo sitten kädet sinne sivuille, voit vähän joustaa polvista ja vähän niin kuin lähtisit kyljestä tuomaan itseäsi puolta toiselle. Tuodaan vähän liikettä sinne kyljelle. Avataan meidän hengitystä myös. Hengitys saa siellä virrata. Työnnät ikään kuin ittees kyljestä aina sivulta sivulle, keinuttaen sua. Kädet saa siellä liukua aallon lailla mukana sivuilla. Ja mukavaa liikettä, avausta sinne kyljille. Ja hengittele rauhallisesti. Kyljestä aina työnnät sinne sivulle. Vähän niin kuin aloittaisit sen liikkeen sieltä kyljestä puolta toiselle. Ja sitten voit pysäyttää taas liikkeen siihen sivulle. Tuo kämmenet sinne kyynärpäihin. Lähdetään avaamaan meidän rintakehää. Olet 3 eri tasossa. Ensimmäinen on niin, että pidät kädet alhaalla ja lähdet liikuttaa ylävartaloa puolta toiselle. Liikuttelet rauhallisesti ja annat hengityksen virrata.
puolta toiselle. Nosta sitten kädet sinne olkapään tasolle. Liikuttele käsiä puolta toiselle. Avataan vähän meidän rintakehää. Liikettä sinne rintakehälle. Tällä rintarangan kierrolla. Ja anna hengityksen virrata rauhallisesti puolta toiselle. Liikuttelet käsiä. Nosta vielä kädet sinne otsalle ja taas liikuta käsiä puolta toiselle. Avataan sieltä meidän rintakehää. Tehdään lisää tilaa meidän hengitykselle. Vielä muutaman kerran puolta toiselle. Ja sitten voit pysäyttää liikkeen, laskee kädet sinne vartalon vierelle. Halutessa sulkeet silmät tai katsoa vähän alaviistoon ja tunteet taas sun jalat sitä alustaa vasten. Ottaa muutaman rauhallisen hengityksen. Antaa sun hengityksen taas tasaantua. Antaa sun hartioiden hellittää. Sun kasvojen hellittää. Jatketaan sitten meidän lonkankoukistajien avauksella, jolla on myös vaikutusta sitten meidän hengitykseen. Eli ota oikealla jalalla askel eteen ja lähde joustaan sun jalkoja alaspäin. Ja sitten tuut ylös. Jos haluat, voit ottaa kädet mukaan, nosta käsiä ylös ja laske alas. Aina sisähengityksellä laskeudut ja uloshengityksellä ylös. Työnnä samalla sun lantio eteenpäin. Ajatuksella, että vähän niin kuin tehdään lisää tilaa sinne lonkan koukistajalle. Eli takajalasta ajattelet, että vähän niin kuin työnnät eteenpäin lantioon. Tee vielä kerran tämä liike tälle puolelle. Ja sitten tuo jalat toisinpäin. Eli vasen jalka tulee eteen, oikea taakse. Ja jatka taas valitsemallasi tyylillä. Joko niin, että vaan joustat jalkoja tai sitten otat kädet vielä mukaan, joka vähän laajentaa sitä liikettä. Kato, että polvet varpaat menee samaan suuntaan. Ja työnnä lantioa siellä alhaalla eteenpäin. Sisähengityksellä laskeudut. Uloshengityksellä nouset. Tee vielä kerran tälle puolelle. Ja sitten saat laskeutua sinne matolle istumaan. Ja jos sulla on tyyny, niin voit istuutua sen tyydyn päälle. Ja voit pyöräyttää hartiat taakse, nostaa sun päätä vähän ylöspäin ja lähteä tuomaan sun päätä alakautta toisen olkapään luokse, jossa teet sisään hengityksen. Ja uloshengityksellä liikuta sun päätä alakautta toiselle puolelle. Jatka tätä sun oman hengityksen tahtiin. Annetaan vähän hellitystä sinne meidän niskalle, hartioille. Voit ajatella, että vähän niin kuin aalto, joka keinuttaa sun päältä puolelta toiselle. Aina sisähengitys siellä olkapään luona, uloshengitys
alakautta toiselle puolelle. Pysäytä sitten liike jommallakummalla puolella. Paina korvaa kohti olkapäätä ja hengittelet rauhallisesti tässä kohtaa. Voit antaa myös sun kasvojen hellittää. Leukapielten, silmien ympärillä olevien lihasten hellittää. Hyvä, ja liuuta pää alakautta toiselle puolelle. Ja taas paina sun korvaa kohti olkapäätä. Anna sieltä sun leukapielien, kasvojen, silmien ympärillä olevien lihasten hellittää. Ja tuo sitten pää takaisin keskelle ja availe sieltä silmiä. Ja lähdetään aktivoimaan meidän vaagushermoa meidän silmien avulla. Eli lähdetään katsoa tonne oikealle puolelle niin, että pidä sun silmiä samassa asennossa hetken aikaa. Ja hengittelet rauhallisesti. Muutama hengityskierto tässä. Jossain kohtaa ehkä voit tuntea haukotuksen tai niellä sun tarpeen, joka ehkä kertoo siitä, että meidän vaagushermo aktivoituu. Hyvä. Ja palauta katse takaisin keskelle. Jatka sitten taas vasemmalle puolelle. Tuo silmät sinne vasemmalle puolelle ja pidä niitä paikallaan. Ja taas hengittelet rauhallisesti. Ja taas palauta silmät takaisin keskelle. Ota muutama hengitys tässä. Ja jatketaan liikettä niin, että käännä katse taas oikealle. Ja samalla käännä sun päätä sinne oikealle puolelle, niin että korva tulee kohti olkapäätä ja ikään kuin katse pysyy siinä samalla oikealla puolella. Aktivoidaan tällä meidän vaagushermoa, meidän niskan sekä silmien hermotuksien kautta. Hyvä, ja palauta takaisin keskelle. Pidä silmät takaisin keskellä. Tehdään tää taas vielä toiseen suuntaan. Eli kato vasemmalle. Pidä ikään kuin silmät koko ajan samassa kohtaa. Paikallaan vasemmalle kääntyneenä. Lempeästi, ja sen jälkeen käännä sun päätä sinne vasemmalle puolelle, korvaa kohti olkapäätä ja pidät sun katseen siellä vasemmalla, johon sen käänsitkin. Niin. Ja taas lempeästi, ei tarvi ikään kuin täysillä painaa, vaan semmoinen lempeä kääntö ja lempeät silmien käännyt. Hyvä, ja sitten käännät pää takaisin keskelle. Tehdään tää vielä uudestaan niin, että käännät taas silmät oikealle puolelle. Pidä silmiä siellä oikealla puolella, mutta nyt käännäkin sun päätä vasemmalle puolelle. Vasen korva tulee kohti vasenta olkapäätä ja pysy tässä asennossa hetki.
Anna sun hengityksen virrata. Hyvä, ja varovasti käännä sun pää takaisin keskelle. Tehdään tää vielä toisinpäin. Eli taas käännä silmät sinne vasemmalle. Pidä siellä, mutta nyt käännä päätä niin, että oikea korva tulee kohti oikeata olkapäätä. Ja hengittelet rauhallisesti. Hyvä, ja tuo pää takaisin keskelle. Jatketaan meidän matkaa niin, että tuo itsesi konttausasentoon. Ja lähde sisään hengityksellä tuomaan sun lantiopäätä ylös ja ulos hengityksellä taas pyöreiksi. Kato, että sun ranteet on olkapäitten alla ja polvet siellä lonkkien alla. Tunnustelet, miltä tänään tuntuu siellä sun selkärangassa, selän lihaksissa. Ja taas lempeästi sun oman hengityksen tahtiin vyöristät ja koukistat sun selkää. Vielä muutaman kerran. Ja pysäytä sitten liike keskellä. Pidä sun lantio ja jalat paikallaan, mutta lähde tuomaan sun käsiä sinne eteenpäin. Ja paina sun otsaa sinne mattoa kohti. Sulava sydän, jossa ollaan hetken aikaa. Kato, että sun asento on semmoinen, mikä ei ole mikään ääriasento, vaan semmoinen, jossa sulla on hyvä olla. Tarvittaessa voit tuoda kädet koukkuun niin, että tuot kämmenet sinne lähelle kyynärpäitä. Ja hetken aikaa vaan oot tässä asennossa. Voit myös tarvittaessa laittaa polvien alle vilttiä. Ja jos tuntuu, että tänään tämä asento olisi sua varten, niin voit vaikka laskeutua sitten vatsamakuulle vaan sitten pötköttelemään. Mutta jos kaikki on ihan hyvin tässä asennossa, niin voit ohjata sun hengitystä sinne sun sydämen taakse. Vähän niin kuin tehdä tilaa. Ehkä huomaamalla se, että kun hengität sisään, niin kylkiluut laajenee vähän sinne sivuille. Ja ulos hengityksellä taas palautuu omalle paikalleen. Ja jos missään vaiheessa tuntuu siltä, että haluat purkaa asennon vähän aikaisemmin, niin se on täysin ok ja voit vaikka käydä vatsamakuulle. Annat sun hengityksen virrata tässä asennossa. Ota vielä muutama hengitys tässä, jonka jälkeen voit yhdistää sun isovarpaat ja sieltä laskeutua lapsen asentoon, että tuot sun takapuolen sinne sun jalkojen päälle ja otsan sinne mattoa vasten. Voit avata vähän polviakin auki ja halutessa tuoda kädet sinne vartalon vierelle tai sitten tuoda kädet suoraksi sinne pään etupuolelle. Tässä sun alaselkä pyöristyy ja ehkä taas huomaat, miten sun hengitys kulkee taas sinne ihan selkään saakka. Sisähengityksellä taas kyljet saa laajentua sinne sivuille ja
ulos hengityksellä, niin palata takaisin omalle paikalleen. Samalla tämä asento sun hengityksen avulla niin hieroo mukavasti sun sisäelimiä. Ota vielä muutama hengitys tässä kohtaa ja sitten voit lähteä työntää itsesi takaisin rauhallisesti istuma-asentoon ja kääntää sut sitten selimakuuasentoon toisinpäin ja tuntee sen alustan kannattelu siellä sun kehon alla. Ehkä aistia, mitkä kehon osat painautuu tätä alustaa vasten ja nyt hetken aikaa vaan olla ja antaa kaiken tasapainottua siellä sun kehon sisäpuolella. Tuo sitten sun jalat semmoiseen leveeseen haara-asentoon tässä selin makuulla niin, että sun jalkapohjat on siellä maton reunoilla. Ja lähde kallisteleen jalkoja puolta toiselle. Vähän niin kuin tuulilasin pyyhkijät. Halutessa voit myös ottaa sun pään mukaan aina ja kääntää katsetta aina sinne vastakkaiselle puolelle sun jaloista. Eli tehdään vähän tämmöistä hellää kiertoliikettä sinne sun selkärangalle. Voit pysäyttää sen liikkeen niin, että kasvot ja jalat tulee takaisin keskelle. Voit nostaa jalat sinne 90 asteen kulmaan, ehkä keinotella itseäsi vielä tässä puolta toiselle. Ja avata sun jalat auki, tuoda sitten sun kämmenet, toinen kämmen sen toisen polven päälle ja toinen toisen. Ja avata sun jalat auki. Ja hengitellä tässä kohtaa ihan sinne sun keuhkojen alaosaan saakka. Ehkä huomioida, miten vatsa pyöristyy sisään hengityksellä. Ja ulos hengityksellä palautuu takaisin omalle paikalleen.
Voit aistia, miten ehkä tämä hengitys myös kevyesti liikuttaa sua. Ehkä aistia sitä, miten uloshengitys saa olla vähän pidempi kuin sisäänhengitys. Kevyesti tuo sun jalat takaisin yhteen ja 90 asteen kulmaan ja käännä sitten sun jalat sinne vasemmalle puolelle niin, että jalat on päällekkäin. Tarvittaessa voit tuoda tyynyn sinne sun jalkojen väliin vähän tukemaan sitä asentoa. Tuo kädet sivuille auki. Tee asentoon, että kämmen on kohti kattoa ja katseen voit tuoda joko sinne kattoa kohti tai selän takana olevan käden puolelle. Ja löydä tästä sulle semmonen hyvä asento, jossa sun kädetkin saa mahdollisesti nojata sinne lattiaa vasten. Ja ohjaa sun hengitystä sinne sun pallean suuntaan, eli sinne sun kylpiluiden alle. Ota sisään hengitys. Hetken aikaa pidätä sun hengitystä, jos se tuntuu ihan hyvältä ajatukselta. Saat vähän sinne sun pallean venytystä sisäkautta. Ja uloshengityksellä hengität rauhallisesti ulos. Taas sisään hengitys. Pidätä hetken sun hengitystä, anna pallean venyä siellä sun sisäpuolella. Ja sitten taas rauhallinen uloshengitys. Antaen sun koko kehon hellittää tätä alustaa vasten. Voit antaa sieltä sun lantion, rintakehän hellittää. Ja jos jossain kohtaa tunnet jännitystä tai kireyttä, niin voit lempeästi ohjata sun hengitystä sinne kohtaan. Voit antaa myös kasvojen hellittää. Varsinkin sieltä sun silmien ympärillä olevat lihakset saa hellittää. Ja leukapielet. Ota vielä muutama hengitys tässä. Ja käännä sitten sun kasvot takaisin keskelle. Käännä sun jalat takaisin keskelle. Ota sieltä polvien päältä kiinni ja keinuttele ittees puolta toiselle. Annetaan vähän kevennystä sinne sun selälle ja myös sun hermostolle viestiä, että kaikki on hyvin ja voit antaa kehon sieltä hellittää ja rentoutua ja rauhoittua. Pysäytä sitten liike keskellä ja jatketaan tämä sama liike toiselle puolelle, eli käännä sun jalat sinne taas 90 asteen kulmaan, päällekkäin tarvittaessa tyyni sinne jalkojen väliin.
tuo kädet sinne sivuille T-asentoon, kämmen kohti kattoa, tuo sun katse, kasvot kohti kattoa tai selän takana olevan käden puolelle ja taas hetken anna sun kehon asettautua tähän asentoon. Pidä huolta, että sun asento on semmoinen, joka ei ole ääriasento, vaan semmoinen, jossa sulla on mukava olla ja hellittää. Ohjaa taas alkuun sun hengitystä sinne sun pallean seudulle, eli sen kylkiluiden alle. Ota taas sisään hengitys. Jos mahdollista, nyt voi hetken aikaa pidättää hengitystä, vähän venytetään sitä pallea sisäkautta. Ja ulos hengitys. Rauhallisesti hengitä ulos. Taas sisään hengitys. Hengitä keuhkot täyteen ilmaa, pidätä hengitystä hetken aikaa. Ja sitten rauhallisesti hengitä ulos. Antaa sun kehon taas hellittää, painautua sitä alustaa vasten. Ehkä jollain tavalla tietoisesti hellittää sieltä sun lantion seutua, rintakehää. Ja vaan olla ja nauttia tästä hellittävästä asennosta. Ota vielä muutama hengitys tässä kohtaa. Jonka jälkeen saat kääntää sun katseen takaisin keskelle, sun lantion takaisin keskelle. Ja ottaa semmoinen hyvä selinmakuuasento. Halutessa voit laittaa vilttiä sun kehon päälle, jos haluat. Tuntee sun kehon keskilinja tässä makuuasennossa, sieltä lantiosta päälakeen. Tuoda kädet vielä ristiin ja silitellä sieltä sun olkavarsia vielä. Kertoa sun keholle, että kaikki on hyvin. Sä oot turvassa. Ottaa vielä muutama silitys sinne sun kasvoille. Tunto aistin kautta kertoa sun keholle, että nyt on aika hellittää. Hyvin lempeitä. Silityksiä.
Ja sitten vielä rintakehälle ja vatsalle. Kaikki on hyvin ja sä voit hellittää. Tuo sitten kädet sinne vartalon vierelle. Voit antaa kaiken tasapainottua siellä sun kehon sisäpuolella. Tuntee sen alustan kannattelun siellä sun kehon alla. Ja niin kuin maadottua tähän hetkeen. Ja kuvitella, että vähän niin kuin sieltä sun pään yläpuolelta lähtisi semmoinen hyvin lempeä ja lämmin aalto. Vähän niin kuin sun kehon läpi kohti varpaita. Ja kun tää aalto lähtee laskeutumaan alaspäin, niin samalla tää aalto hoitaa ja puhdistaa sun kehoa. Vieden kaikki viimeisetkin jännitykset sun kehosta. Kun tää aalto saa kulkea sun kehon läpi hyvin lempeästi ja lämpimästi alaspäin kohti sun varpaita. Ja kun tää aalto saa kulkea sun ihanan kehon läpi kohti sun varpaita, niin koko sun keho ja mieli voi hellittää, rentoutua ja rauhoittua. Ja kun tää aalto on saanut kulkea sun kehon läpi varpaiden kautta pois, voi toinen aalto, vieläkin lempeämpi ja sopivan lämmin aalto, kulkea sun kehon läpi, hoitaen sun koko hermojärjestelmää, sun aivoja, jokaista sun solua, että jokainen sun kehon solukin myös saa hellittää mukavalla tavalla, kun tää aalto kulkee alaspäin kohti sun varpaita rauhallisesti ja lempeästi. Ja kun tää aalto on saanut kulkea alaspäin sieltä sun jalkojen kautta ulos, voi vielä kolmas aalto lähteä, joka on hyvin lempeä, lämmin, sopivalla tavalla kulkemaan sieltä sun päälain kautta, sun kehon läpi, alaspäin, kohti sun varpaita. Myös hellittää sitä syvää jännitystä mahdollisesti sun kehosta, että sekin saa hellittää, että sekin saa kokea, että kaikki on hyvin ja sä oot turvassa. Ja syventää sun omaa, ihanaa, rentoa olotilaa, joka myös kertoo koko sun keholle, jokaiselle sun solulle,
että kaikki on hyvin ja sä oot turvassa. Kun tää aalto kulkee alaspäin ja alaspäin kohti sun varpaita. Ja kun tää aalto ja nämä aallot on saanut kulkea sun ihanan kehon läpi, niin voit kaiken antaa hetken integroitua suhun, tasapainottua siellä sun kehon sisäpuolella. Tuntien edelleen sun vartalon sitä alustaa vasten. Ja tuoda sitten vielä sun huomio sinne sun rintakehän kohdalle, sun sydänalueelle. Vähän huomioida, miltä tämä alue tuntuu tällä hetkellä sun kehossa. Halutessa voit tuoda sun käden tai kädet sinne sun sydämen päälle, rintakehälle. Ja hengittää tälle alueelle hyvin lempeästi ja rakkaudellisesti. Vähän niin kuin jopa tämä kohta sinussa jollain tavalla laajenee jokaisella sun sisään hengityksellä. Antaa tämän kaiken vaikuttaa suhun hyvällä tavalla. Tuo sitten kädet sinne sun vartalon vierelle. Ja hetken aikaa vaan voit olla ja nauttia tästä olotilasta. Sitten voit lähteä hieman herättelemään sun kehoa ja aisteen taas sitä, miltä se alusta tuntuu sun kehon alapuolella. Tässä sä oot fyysisestikin. Tässä on sun keho alustaa vasten. Ja voit huomioida, että miltä tuntuu tällä hetkellä siellä sun omassa kehossa, kehon sisäpuolella.
Minkälainen on sun kehon tuntemus? Ja onko joku muuttunut siitä, kun sä aloitit tämän harjoituksen? Myös ehkä sen, että välttämättä et huomaa mitään, sekin on täysin ok. Voit huomioida myös sun ajatuksia. Onko ne rauhoittunut vai mitä niille on tapahtunut? Vai onko pysynyt ennallaan? Sitten voit vielä huomioida sitä sun kehon keskiosaa, sun kehon keskilinjaa, sieltä lantiosta päälakeen, missä sä oot tällä hetkellä, missä menee sun keskilinja. Ja lopuksi voit kiittää itseäsi tästä harjoituksesta. Ihanaa, kun olit mukana ja annoit sun keholle tilaisuuden rentoutua, rauhoittua ja hellittää tämän harjoituksen avulla. Ja sit voit availla lempeästi sun silmiä ja nähdä ehkä erilaisia muotoja ja värejä siellä ympäristössä ja ehkä vähän liikutella sun kehoa ja tarvittaessa tai jäädä fiilistelemään vielä sinne selin makuulle halutessasi. Ja mä kiitän sua tästä harjoituksesta. Ihanaa, kun olit mukana ja toivon, että sait tästä hyvin rentouttavan olotilan sinne sun kehon sisäpuolelle. Kiitos.